Moikka. Jos sä joskus kamppailet sen kanssa, että miten siitä sisällöntuotannosta saisi säännöllistä, niin voin sanoa, että been there, done that. Eli on ollut samoja haasteita joskus itselläkin. Mulla se ratkaiseva elementti oikeastaan kahdesta eri asiasta. Yksi oli tietysti ensin se päätös, että nyt tämä täytyy muuttaa, nyt tähän täytyy sitoutua. Ja toinen oli se, että mä olen rohkeasti kirjoittamaan semmoista sisältöä, mitä voi sanoa mun arvojen kanssa, omien ajatusten kanssa. Niistä asioista, mistä mä oikeasti halusin puhua ja siihen tyyliin, miten mä niistä oikeasti puhun. Että mä en enää ole mitään muuta kuin oma itseni. Niin näillä vinkkeillä se lähti mun kohdalla muuttumaan ja nyt menen aika pitkään samalla linjalla. Pudottele tuohon alas kommentteja, mitä mieltä olet näistä ajatuksista ja laita ainakin peukkoja ja sydäntä sinne, niin saa näkyvyyttä ja näen sun reaktiot. Moro moro!